Et pitäisikö nämä autot nyt ajaa niinku täältä pois? Mä voisin mennä ainakin autoon ja ajaa tän vittuun täältä. Mikä vittu täällä ampuu? Hey, full stop. I'm the driver, let's go. Take the cars and leave. Back to base. Meillä jää niinku osa autosta tänne vitun mietikköön. Mä otan yhden hinaukseen. Täällä on toi vitun lanssi, mä voisin ottaa sen. Everybody back to base. I'm gonna grab this Humvee ambulance and bring it back. Oh, you are you gonna get it? No. Oh, yep. Viekö tää hinaaminen autosta tehoja ollenkaan? Ei vissi. Ei mun mielestä. Ah, tuo baseilla on jotain tyyppiä hey, RPGn kanssa. You guys make those RPGs out or else I can get mitäköhän nää vihut on löytäny meidän basa? Miten se voi olla vittu edes mahdollista, että ne löytää sen vaan tollain noin 1-2? Onkohan niillä mitään lentokonetta eikä mitään muutakaan paskaa, että ne olis voinut edes vahingossakaan lentää ylittää. Niin. En tiedä, olisiko meillä sit petturi joukossa. Sekin voi olla mahdollista. A traitor. Me ollaan kyllä kunnon eväät. Oh. Tää mettä kuhisee meidän auto. Älä. Se on kyllä vittumaista, kun sä käännät tällä autolla, se vauhti niinku tippuu melkein niinku ihan sekunnissa nolla. Sit sä joudut taas kiihdyttää niinku kokonaan alusta. On ihan varmaan ammuttiin yks mua saatan. Nää ei sua kukaan ammu, pasee vaan. Satanen veto, että mä kuolen kohta. Voi olla. No niin, sitten untowed objects. No. Vito, kuka tätä kuorma-autoa ajaa? Minä. Vito, kauhean jänkeäminen, vittu. Täällä ollaan tosi täsmällisiä, kun kaikki ajaa kuulisti parkkiin. Kauhee tööttele, kuka pääsee ekana vittu.
vittu mä maailman paskin parkkeera. Vittu saakelavat. Minnekohan toi tankki lähtee? Jaa. Kuoleks tänne meidän tykö joku oma? Jotenkin lainausmerkensä vahingossa. Jaa. Mitähän me nyt tehtäis? Onko muka kuklovassa jotain weapon crateja? En mä tiedä. Se joku upon the drug on tuolla. En minä vittukaan sitä kättiin. Moro. Kukaan ei sano mitään, kaikki vaan lähtee jonnekin. Niin. Pitäisikö meidän ottaa tosta mafiaa ja lähtee? Kukahan niinku tätä peissiä sitten ajattelee jäädä huolehtii? Jos tosiaan viholliset tietää, että täällä on peissi, niin kuka vittu tänne jää tätä niinku suojelee? Mm. Kymppi veto, niin vittu me menetetään se saatana vaunu, tai et se tuhoutuu. MK4-kasekin houkuttelis nadisti. Mä voisin ottaa se. Pari naattiakin voisi olla 5/5. Mulla on sinkoja siihen pari patia. Okei. Mikäs täällä räjähti? En tiedä. Mihin sä menit? Mä oon täällä yhdessä tornissa. Tässä. No mäkin. Hyvä kun tää yksi sivusta ei suojattu ollenkaan. Kylläpäs freimit tippu. Joo, sano nyt sitten mikä täällä on meininki. Mikä on kun freimit tippuu alle 30? Mulla on kova levytilaa. Kato, server restartti. Tulee nyt. Aa, tuleeko se niinku nyt? Joo. Mitä vittu? Tehtiinkö me nyt tää kaikki taas turhaa? Joo. Missä niin lukee, että server restartta? Admini just kysyi, että server restart now ja vastalauseita. No ei kyllä olisi hirveän kivaa, että nyt tulisi restartti. Ois tosiaan ihan 5/5, että me saatais pitää tää setti, kun tää vittu vaivalla ollaan hitsattu. Miks sä seisot siellä Singon kanssa? 30 sekuntia restartti. Mä haluun ampua tällä. Nonni. Vittu, en ihan kerinyt ampua sua. Ihan oikee, et saanut sitä mielihyvä. Joo, ja kato, löytyykö niitä kaikkee tarvikkeita. Katotaan. Base-tarvikkeita. No vitun TV-ää nyt kuuluu taas ihan tyylikkäästi läpi. Nonni. Tässä on heti mafia. Kato, no mä katon ton mafia. No täällä on tota himeen kuokki. No vittu, ottaa hinaukseen out. Haulikko saatan. Mitä vittu noin tosta Clemista puhuu? Clem. Glenn on se vuori.
Glenn on vuori, mut toi Clem. Glenn. Niin. Täältä saa tankattua sitten paskaa, jos haluaa. Joo. Sä oot tossa mafialla näköjään jo. Joo. Mulla on tosiaan Enfieldi. Voitais kattoo tää kyläpahanen nopeasti läpi. Tossa on toisessa mafiassa haavulikko, mutta ei se käy sen mitään paremmin. Ei. Hitto, lentokentältä sai jossain lentokoneen. Täälläkin on vittu. Eiku mikä vittu tää on? Mikä auto tää on? Mikä hitto tää on? Tää on joku korjausauto. Missä? Joo, mä otan tähän sautan. No mä olisin voinut ottaa sen hinauksen. Ei tota kai. Mä ajan ite tolle. Tää on tommonen perus pikapin paska, että mä sitä varmaan kannata ottaa hinauksen. Pitäisikö meidän lähteä niinku sinne vasella vaikka nyt, että katsoo siellä sitten lisää? Vai? Mä en saa tota nyt tän hinauksen. No mä tuun käymään sinne. No ei tuu tarvi, kyllä mä en pärjää. Millä sä yrität hinata sitä korjausautoa? En mä ajan sillä itse. Sä olet saada hinauksen mafiaa vai? Joo. Saatko sä nyt? Joo, mutta sit mä yritän vielä pistää tuon yhden mafian tuonkin. Mä voin ottaa ton toisen mafian. Okei. Okay. Täällä meillä on pelkkiä haulikoita. No vittu, mun auto näköjään liian kaukana. Eiku. Noni. Oota hetkenä, kun lähet. Pitäisikö mä lähteä nyt sinne basella ja katsoa siellä tosiaan lisää? Mä katon. Mä tein jotain rakennustarvikkeita. Pitäis kattoo toi. Minä tiedän ihan sama. Pystyykö tän paskakopin ottaa tästä? Pystyy. No mitä vittu, mun auto ajaa itteksään? No ne. Mä nyt jostain syystä saan. Nyt mä saan. Ajelehän sinne päin. Mikä sulla on niinku pääasena? Haulikko. Mulla on vittu Enfield. Joka auto mitä mä oon kattonut, niin se on ollut haulikko. Joo. Onko se lukkopesähän spermassa? On. Pitää tsekata nää. Pitää ottaa kaikki sellaset hiekka-aidat mukaan. No. Vittu, tää saatana kääntyy kun laiva taas on olemassa. Jep.
tää kulkee vaan jotain 70-80 justi tunnin kiihdyttämisen jälkeen. Okei, tuolla on tämmönen... Tässä on tämmönen watchtoweri. Täällä on tällainen... Ota se joo. Otan täältä tää. Paljon objektia mahtuu autoon? En mä tiedä. Mä en edes varma, että pystyykö sitä ottaa autoa vai... Meneekö sitä hinaus? Mikä sulla siellä niinku on? Tällainen iso bunkkeri. Vimman. Näköjään meni. Se meni jo auto. No. Sellainen tiekko, missä on se sisätila sellainen. No, mulla oli kans semmonen vihreä. Mulla oli se iso. No. Meni. Toisaalta sekin olisi hyvä idea, että niinku laittais melkeinpä suoraan sinne beisilleen, saatais pari autoa turvassa ja vähän tätä kamaakin jo. Mutta jos matkalla on vihollisia, niin vittu ne tappaa meidät heti. Ja sitten kun meilläkin on molemmilla oma auto hinauksessa, me saatais enemmän jengiä omiin autoihin ja pystyttäis nopeammin tekemään pansa. Pelottaako sua matkanteko? Joo. Miksi? Mä en tiedä. Onko sä huumeissa? Oon. Kenen? Ihan omissa. Ja Miva. Joo. Mä voin ajatella shifti-jutulla ollenkaan, muuten mä ajan sua päin. Voit sä ohita mut. Ei tarvi sun... tarvi ajan perään. Onko? Ja kuoletkin sitä aikaisemmin. Jep. Tää on tärkeempi tähän rekka, mikä mulla on. Tästä sä teetään hyötyä. Ihan totta vielä. Tässä olisi toi vitu säiliörekka. Säiliörekka? Joo, ota saatana. Se on tärkeä kans. Mä menen tsekkaan tätä vähän. Ota se säiliörekka, joo. Miksi mä en nyt pysty irrottaan tota? Se saa jäädä. Siinä, onks siinä mitään tärkeetä siinä... Nyt se vitun auto katosi johonkin. Onks siinä mitään tärkeetä siinä Hello Kitty-autossa? Ei. Jätä se taakse. Näetkö sitä Hello Kitty-autoa vielä? Ei. Joo, se katosi. Pistä se... Mä en tiedä kumpi siinä kannattais hinaukseen pistää. Hinaa on mieluummin tätä saatana. Mä otan nää pari objektia. Onko mestas? Tai... Ei oo vielä. Nice. Mä en nyt tiedä miksi mä pystyn tekemään sitä. Mitä se sanoo? No niin nyttä. No niin. Nyt on aika hyvä tota lataus käsillä, että tässä vaan lähtee vitun nopeasti täältä. Mitä mä nyt teen? Lähdekö sä mennä? Kun tää on täällä, otin täältä parit itemit mielessä. Joo, ajetaan sinne. Joo. Onkohan siellä kutia vielä? There's a lot of my walls up here. There's a true big... Sinnekin on vielä yli 3 kilometriä. Tossakin on vittu bensa-auto kolmas.
mutta se voi tulla hakemaan myöhemmin. Me and Bill have to... Missä se oli? Tässä hei, tossa on tollanen jäntti, jota pitää ottaa. Tässä on mun tykönä. Good, but we need some walls too. Kokeile ottaa se ja säkin hinauksia. Niin. Pystyks tässä ottaa monta autoa hinauksia? Mun mielestä joku 3 on maksimu. Vittu kun päästäis henkensä perillä, on ihan jees. Jep. Mä lähdin jo tonne. You can't... Oh, ei pysty. Harkin, are you in Polanas? No. Jätetään se siihen, meillä on kuitenkin yksi. Onks tossa niinku loppumaton bensa NS? Mä en ihan varma. Täällä on vihollinen. Onks se autolla? Se on tässä bensa-asemalla. Onks sillä iso tykki? Mun mielestä ampuu meitä vaan pistoa, tai mä oon pistoa. Mä en ihan varma, onks täällä enemmänkin. Tässä näin. Mä pahdan ohi. Joo. Ajoinko sä pois? Häh? Mä sain yhden. Siis sä jäit taistelemaan sinne siis. Mä kuoli. Voi vittu. Vittu kun sä et... Pysyks ajaa siihen korkoon? Joo. Mä ajan siihen. No itse asiassa ootas. Mis mä... No ei tarvi, mä pääsen aika lähelle. Lähden vaan beissille. Joo, mä käyn nappaan sit se autos takasin. Jos et saa sit sitä samaa, niin käy hakeen sit se vitun tankkiauto. Meillä on lentokone, meillä on omilla. Oliks ne mitään asetta siinä tankkiautossa? Ei. Katoiks ne edes? Kato. Pelottaako sua vielä? Joo. Pääsitkö sä kuin lähellä sitä sun mesta? Aikalla. Mä oon siinä bensa-autolla. No ajassa ne vitu huoltiksella. Katsoo mikä tilanne siellä on. Joo. Mä oon saanut tätä apua. Tuli uppomaan kuolle. Oi että, sniper. Mä oon 900 metriä enää tuolla meidän basissa. Tuosta oikealle ja sitten suoraan sitä mettä läpi. No sulla on toi Optima mukana, tuo on vitun tyyppi. Onko siellä vihuja? Jes, sain molemmat, mutta mä kuulin toisen.
No. Se täällä vittu oo ketä. There was someone behind us too, so. Yeah guy, you've got to relax. Build this shit up. Missä on vitus täällä kaikki on? Joo. Onko idiskidis? Täältä näkee tonne jonnekin linnallekin. Se mä yhden täältä nyt saa joudun tappaa itteeni taas miljoona kertaa. Hyvää kuolemaa tulee. Vähänkö tää lakaa? Oho, vittu mä oon. Hey dude, did you shoot the plane? What the fuck is wrong with you? Mitä vittu on se kiukutella? Stop shooting friendly. Joo. Fucking ass. Se vittu se kaikki ne on. Mitä vittua mäkin on tekemässä? No onks sä yksin siellä, eikö se mitä? Kyllä. Ai jaa. No täällä ei ketään saata, mä oon ihan yksin täällä. Mitä vittua täällä tippuu frame toki 20, mitä vittua täällä tapahtuu? Ai nyt mä sain yhden setin täältä. What the fuck are you doing, man?
Onko sä tulossa tänne? Oon. Onko sä tänne kuin pitkä matka? Mä oon nyt siinä missä oli se bensa-asema, että mieti siitä. Ihan vitun kaukana. Tu saat akuankka. Kyllä. Tarvii muuria vielä. Jep. Vittu tää on kyllä komea tää passi. Tää niinku toi pääsisäänkäynti on vitun siistin näkönä. Niin. Missä oot? Mikä auto sulla on? Ei mulla vielä mitään. Mä oon tässä. Varo vähän. Sen ton tohon. Katon, että onks täällä. Mä toin tänne joskus jotakin jollain autolla. No varmaan käytetty jo. Eiköhän oo kaikki katottu läpi. Pitäskö mä en ottaa kun kusikottero sitten vaan lähteä sillä. Vaikka tää vitun paska. Joku, mieluiten joku rekka. Otan tää tästä. Konnichiwa. Otetaan se. Näyttö kun let's mennä. Mä voisin tossa vajan tunnin päästä mennä nukkuun. There's some equipment in the armor. Some building materials. Oh yeah, great, thank you. Tuntuu niinku, että auton äänet huutaa niinku ihan vitusti, mutta sitten kun taas kuuntelee nauhoitusta, niin ne kuuluu taas sillä niinku hiljaa, tiedäkö? Joo. Mä en kyllä ymmärrä, mistä vitusta sekin voi johtua. Joutumaan se vaan niinku ylän paskasta pelistä. Kyllä. Täällä on vitun objektia, joka tullut juuri ollenkaan. Niinku tosi nihkeästi on ollut. Viis päivä mennä kun sitten ajellaan. Tossa, jos mä oikein muistan, niin tässä oli yksi kylä, missä oli aika paljon niitä korkeita aitoja. Niitä on vähän matkan päästä toi Dubrovka. Niin joku semmonen se oli. Ja se on tätä tietoa vaan ihan suoraan. On ihan varma, oliks se just se. Mä tulin jostain mettästä silloin. Joo. No. Mikä se on seuraava? Olikohan se Kelmi, missä mä olin? En mä tiiä. Voi olla sekin. No Dubrovka on suoraan näissä ainakin. Voi olla, että siellä on Beamis. Voi olla. Siinä on iso saut. Ilmasta materiaali. Niin. Se on vitu ilmasta. Vitu. Vitu. Täällä oli niinku semmonen kohta, tai siis meillä kävi sillä niinku, että täällä oli niinku toi mafia-auto, se hinas tota vitun tällaista kumivenettä, missä oli toi granaatiheitin. Ja siellä oli granaatiheitin, niinku siellä oli granaatiheitin miehitetty. Ja sitten se yksi vaan niinku ampui mennä paskaksi. Sillä niinku, että mitä vittu. Ne on aika hyviä nää. Ne on korkeita. Jep. Mä otin tuon hiekkapaskan tosta. Saakohan sitä näin kauaks? Onnistuuko? Ei näköjään. No mä ajan vähän lähemmäksi. No. Kokeilis nyt. Mikäs toi vittu hyppyri tossa? En mä tiiä. Mikäs vittu laatikko tuolla? Tää on tollanen hiekkasäkki nurkkaus, mutta ollaan oikein tee mitään, kun se on niin vitun matala. Niin. Alamme puhuten pysyt tuon kohtuukauan hengissä. Ollaan täällä, mä kuolin just. Aiku niin joo. No itellä on tullut, itellä on nyt ainakin
aika pitkä elinikä ollut. Mä taas kuolin tollasessa ihan randomista, tuli vaan luoti päähän. Jep. Ja vaikka siellä ei peissi täynnä porukkaan, mutta sä olit siltä sen valittu. Jep. Ja mä sanoin, siis sä kuolet aina näissä vitun randomitapauksissa. Joka on vitun kerta. Mihinkä meidän kannattaisi mennä? Mitä tuo oikealla on tossa mettän laidassa? Nyt kun kääntyy oikealle. Ja vielä vähän oikealle. Vai onks toi niinku joku? Siis toi masto, radio. Aa joo, okei. Okay. Mikä vittu siinä oli? Tässä ei muuten hirveesti fuelia. Varmasti peissiä takaisin päin. Joo. Kävis tää on tosta kylästä. Tää on jotain paskaa. No. Kun mä muistan missä ne oli semmoset korkeet paskaa. Ne korkeet hiekkasakin olis hyviä. Niinhän ne ois. Nekin on varmaan täällä piirretty, saa tossa smopo. Auto kuuluu. Okei, okay, se on meidän oma mafia. Mafia pani kivääri. Pistä yks. Vimis, onks sun oikein nimi Kusi Vittula? On. Minkä takia? No, se nyt sattuu olemaan se. Täällä ei ole mitään. Se tulee meidän vaunukin. Mielekköhän se on matkalla. Mielekköhän noi on matkalla. Ai se on vaunun perässä. Mitäs paljon meillä oli sitä löpönä ja paita vai? Kyllä me pärjätään. Jep. Valo juovio. Jep, tossa tuli vihollinen. Tossa oikealla joo. Don't shoot, they're dead. Se ei kyllä oikein mahtanut mitään, siinä oli vittu mafia minigani ja sitä vaunu. Jep. Pikkasa tuli paskaa mulle varmella. Vähän tuli paskaa niskaan. Tässä on tankkikin mun mielestä ihan vieressä. Tankkauspiste. Niin muuten onkin, se on tossa noin ihan kulman takana. Ei muuta kuin löpötsiä. Onkohan meillä vesipistettä? Joo. Mä en näe tässä näitä vitun bensapumppuja. Näetkö sä bensapumppuja? Et. Tuleeko tähän mitään? Ei vitussa. Voi vittu. Pistetään noin ja ota sä vesikannan. Hirvi. Joo. Pasko. Ja hirvikivääri. Jaan. Niin. Nyt mä tiedän yhden aikaa, että käydään sit palataan tankkaan. Häh? Mennään niin tonne justiin, mihin noi on menossa, niin mennään vaan sinne kyllä. Se, ja sit lähetään meidän. Mikähän noi on menossa? Onko noi oikein menossa tankkaa vai mitä vittu? En mä usko. Kyllä se meni paskis, kun osuit siihen. En mä osunut siihen.
enempää. Joo. Pistäpäs toi kyytiin. Tuossa oikealla on säkkäjä kanssa. Jep. No se käydä hakkeen säkit. Et sä saa niitä niin kaukaa, sun pitää raahata niitä. No sitten mä raahan. Varo sitten, mä jyrässyn. No en mä nyt saa tota. No mä tuun lähemmäks. Jätä se, tiputa se siihen ja nostaa sitten. Noin. Mä vaan tiedän, kun on niin matalia kans näissä hiekkasäkki, mutta pitäisikö ne olla niitä kolmikerroksisia hiekkasäkkiä? Vaan se on ehkä niistä nyt jotain hyötyä. Mitäkään vittuun toi tankki on ajamassa? Tossakin olisi pari tollasta, mutta... Jep. Käydään kattoo. Otetaan noin sitten, jos ei löydy parempaa. Vitu on tollu, eikö? Missä noin puolelta, missä on paljon ihmisiä? Pitäisikö ottaa toi ruokakojukin mukaan? Vois. Mä lastaan sen. No niin, mennään sitten. Missä on sitä vitun apua tarvii, kun ei voi puhua mitään. Mitäs sieltä? Tuus pois siitä autosta. Kui? Vaihdetaan tähän autoon. Kuuliks sä laukauksen? Joo. Siis missä noin on? Jossain weapon cat siellä, mutta missä se on? Onko se tässä jossain vieressä, mihin se vitu vaunukin lähti? Toi, missä on toi lähin piste. Varmaankin. Joo, no, let's feed out. Tuolla on kolme palaa. Meitä ammuta. Aja vittu. Se ampuu pistoolilla, mut silti. Saataiskohan me se? Saatais, kun jäädään tähän. Missähän se on? Se juoksee tuolla. Näetkö sä se? Näin mä sen, kun mä kattelin autosta. Missä päin se oli? Siellä hiekkasäkeillä. Ei siellä kolmi kerroksi. Ite en näe sitä. Se varmaan ampuu mun nyt paletin aikaa. Se juoksee tänne autolle. Okei. Okay. Se on täällä. Mihin vittuun se meni? Joo, mä vaan kuolin. Mä vaan vittu kuolin. En tiedä missä se. Se. Oliks se Tigerius? Joo. Joo. Se jäi jumittaan. Täällä on joku muukin. Mitähän vittua mulle tapahtu? Ketään en nähnyt, mä vaan kuolin. Jep. Mä pystyn niinku spawnaan suhun. Vai onks toi meidän... pekone? Mistä avataan varjo? Tosta... äkkiä. Laita scrollia. Mut eikö näitä aukosta liian aikaisin. Juu, no mä oon täällä lehmän basessa. Okei. Okay. Saatko sä ne vitun nilviäiset? Joo. Ota muuta sit se sniperi.
Joo. Totta kai mä otan. Jaa, ilmasta paskaa. Joo, tänne tarvii sitä materiaalia ihan vitusti vielä. Tää on niinku tää yks nurkkaus on vittu kunnossa. Tyyli. Meillä se on weapon kakhee täällä eikä mitään. Tääkin on vaan se, että kun jengi tai se yksi äijä sanoo, että joo, tehdään iso peissiä tällään näin. Niin vittu, tähän näkyy paljon laajemmalla alueella nyt, kun tää on niin iso. Niin, mutta onhan se hyvä, että se on iso. Toisaalta joo. Mun mielestä tää voisi olla sellainen niin hiiren verran pienempi. Koska tää on hävittu tänään väskää. Otettaisko me keikkaa muuta, mutta kun kaikki on tänään paska. Miksi kaikki on savessa? En tiedä mistä se johtuu. Porukka tykkää savesta. Kenen savesta? Marko boy. Mutta missä on mivää? Mä vaan. Koska me nostetaan keskimmäistä jalko? En tiedä. Sä et ikinä kans tiedä mitä. Sä et kans ikinä tiedä vittu mitä. Mikä tää rakennusrekka on? Tai tää joku huoltorekka? Mitä se niinku pystyy tekemään? Sä ajat jonkun... Ajat jonkun auton siihen lähelle, niin se alkaa korjaa sitä. Se auto ei pysty niinku korjaamaan sitä. Rupeeko se autohan sen kusella? Joo.